Meillä löydettiinkö me laavulle? Joo, tuossa on muotia ja laitoin tuonne ne, mitä minä otin. No hyvä. Se on hyvä noin. Tänne kotto. Tää on vähän pienempiä. Otan tonne kotto. Mä oon nopeesti. Laitaan vielä kasvita. Pantoitaan. Tämä on tosi kotoisaa, että voisimme jäädä yöksi juomaan. Se olisi kyllä aika ihanaa. Joo, tässä on meidän nukkumapaikamme. Jos me nukuttaisiin täällä sisällä, täällä. Otetaan pakkaista. Eikö ole ihana, kun tulee kevät? Nyt syttyi. Niin syttyi. Laitetaan nyt tämän nukkumaan. Pitää odottaa, että se lämpenee vähän enemmän. Kun te vaan tää kuntakala tuossa. Se voi sitten palaan huuko tämä. Saitan sen tänne. Pittyykö tää? No ihan. Tämä on varovainen. Siinä alkaa olla kohta aika iso hiillos. Sitten saadaan makkaraa. Haluatko säkin makkaraa? Joo. Salaat pian tulevat. Ne jauhoisivat paikat. Niin. Ottaa sinulle ne paikat. Sitten sulle on myös pillimehua. Joo. Jees. Tulen henki. Tulen henki voi tehdä meille sit makkaraa. Äisillä maha kurni, kuulitko? Joo. On nälkä jo. Tämä naamisti. Otinisikö tämä naamisti? Kiitos tuven henki. Ole hyvä. On tässä vielä. Äiti voi avaa. Pitää olla tarkkana, että kaikki roskat tulee mukaan. Tää on koppis. Tämmöstä mä en oo nähnykään. Äiti voi laittaa sen tänne. Tippis. Kiitos, jakku. Kiitos. Jakku. Auta. Otitko pienet levot? Joo.